Hei. Into Seinäjoen ja Seinäjoen yrittäjien kriisin yli ryhmä on toiminut nyt viikon verran ja olemme saaneet hieman jo kokemuksia siitä, minkälaisia soittoja yrittäjät ovat soittaneet ja minkälaista apua ovat kyselleet. Ja nyt mulla on täällä linjoilla etänä meiltä Intosta Eva Jussila ja Tapio Seppälassila ja Seinäjoen yrittäjistä Ossi Viljanen kertomassa vähän omia kokemuksiaan. He ovat niin sanottuja pioneereja tässä kriisin yli ryhmässä, ovat olleet sen toimassa mukana alusta lähtien. Ja aloitetaan semmoisella fiiliskysymyksellä, että mikä on oma fiilis ollut tästä työstä. Tämä tuli meille kaikille vähän äkkiä. Toki normaalistikin tehdään monenlaista yritysneuvontaa, mutta ehkä tämä on hieman toisenlaista. Eli mikä oma fiilis ja miltä on tuntunut ne yrittäjien fiilikset? Ja aloitetaan naisista, eli Eeva, jos sinä sieltä aloitat. Kiitos, Sanna. Täytyy sanoa, että aika sekavat viilikset silloin viime viikolla, kun tämä tilanne alkoi. Ei oikein edes itse tiennyt, että mitä tässä nyt niinku tuleman pitää, eikä me varmaan tiedetä vieläkään. Ja sitten toisaalta semmoinen välitön huoli läheisistä asiakkaista, monista yrittäjistä ja yrittäjien työntekijöistäkin, joita tietysti omaan työhön ja lähipiiriin kuuluu kovastikin. Ja sitten nyt tässä viikon aikana on tullut tietysti sellainen ymmärrys siitä, että me ollaan todellakin aika vaikeassa tilanteessa ja nyt sitten ollaan kuumeisesti yritetty miettiä ja ehkä onnistuttukin siinä, että miten me voidaan yrittäjiä tässä tilanteessa auttaa. No jospa Ossi jatkaa sitten. Joo, kiitoksia ja mukavaa, että pääsi lähetykseen mukaan. Se ensimmäinen viikko varmasti oli enemmän sitä sellaista hämmennyksen aikaa ja moni yrittäjä mietti sitä, että mitä tässä nyt niin kuin tapahtuu, ja ne kysymykset oli tosi sellaisia niin kuin yleisiä, mutta nyt tämän viikon aikana sitten on jo huomattavasti huomannut sen, että tilanne on vaikeutunut, ja hyvä oli ehkä se, että niin kuin toimittiin ajoissa, että oltiin ennakoimassa niin kuin aikaisemminkin, että saatiin homma liikkeelle siinä ajassa, kun tilannetta vielä voitiin vähän ennakoida, ja sitten seuraavina viikkoina varmasti niin kun ne tilanteet tulee sit suoraan silmille. Tämä on ehkä se tilannekuva tällä hetkellä. Ja Tapio. Kiitoksia. Joo, sanotaan, että ainakin motivoituneena tätä tekee. Että aluksi tuli hämmennys ja sen jälkeen ruvettiin keräämään tietoa, että mitä tässä on ja kellekin tarjolla. Ja pitää sanoa, että kiitos taas alueen yrittäjille aktiivisuudesta. Idea tästä kriisin yli toiminnastakin tuli meidän kaupungin yrittäjäjärjestöltä. Ja ilman muuta lähdetään toimeen silloin, kun yrittäjille tällainen toive tulee. Vähän tiedetään, että kuinka kauan me tässä ollaan ja mihin tämä johtaa, mutta sen sanon, että tietyllä tavalla semmoinen luonnollinen draaman kaari tässä on nyt tämän parin viikon aikanakin edennyt, että askel kerrallaan menee niin valtakunnassa kuin kaupungissakin asiat kohti kriisin sitä huippukohtaa, että me ei tiedetä vielä, että mitä kaikkea tulee tapahtumaan, ja nyt jaetaan sitä tietoa, mikä meillä on, ja aika hyvinhän sitä tietoa on jo kertynytkin, että me pystytään Intosinnosta hyvin nopeasti kyllä jakamaan sitä ulos sitten, kun kyselijöitä tulee. No jatkatko, Tapio, sieltä saman tien niistä omista ihan konkreettisista keisseistä, että minkä tyyppisiä kysymyksiä sinulle on tullut? No kyllä joo. Mehän on hieman jaettu niitä, että kuka käsittelee oma osaamisensa mukaan, kuka käsittelee mitäkin kysymyksiä. Ja minulla on ollut tuossa useampi näitä Business Finlandin kehittämishankkeiden, poikkeustilanteessa kehittämishankkeiden hankehakuja, rahoitushakuja ja siihen neuvomista. Se on onneksi, nyt pitää sanoa, että meillä on kyllä valtiovaltakin toiminut nopeasti ja yrittäjäystävällisesti. Se on nimittäin niin helppo se lomake, mikä nyt on tehty häiriötilannetta varten. Ja hyvin selkeät on 12 000, 125 000 kokoiset potit ja sitten ainoastaan kolme helppoa sivua, missä pääpiirteissä kuvataan, mitä tehdään ja mikä on budjetti ja näin päin pois. Yrittäjät osaa sen itse täyttää ihan 85-prosenttisesti, ja
meidän rooliksi jää sitten neuvoa siinä ja tarkastaa muutama kohta, ettei se hidastu se käsittely sitten siellä Business Finlandin päässä. Ja yrittäjät on myös itse tässä aktiivisia ja kokevat, että en ole tämmöisiä täyttänyt koskaan, mutta eiköhän se minulta, jos se muiltakin. Ja näin on myös sujunut. Okei, no mitenkäs Ossi, minkälaisia puheluita sinä olet ottanut vastaan ja tapauksia? No nyt aika monella on ollut sellaista siihen rahoitukseen liittyvää kysymystä ja tämän tyyppistä, että miten pankin kanssa voi toimia ja mitä muita keinoja on. Ja sitten tosi moni on nimenomaan kriisirahoitusta sit siinä kohtaa, että voidaanko sitä hakea. Ja muutama keissi on ollut sitten vähän haasteellinen, missä kyseessä on ollut toiminimi ja sille ei ole vielä tähän mennessä voinut tällaista tukea hakea, mutta sitten eilen illalla sain jo viestin siitä, että Business Finlandi olisi ottamassa toiminimet mukaan tähän. Mä en tiedä nyt sitten, että onko tämä mikä elementti, koska tässä on monta pyörinyt, niin että ei puhuta sitten samoista asioista. Että jotain tukea siellä on myös nyt toiminimille tulossa, mikä on hyvä uutinen sitten tässä niin kuin näiden viime päivien aikaan, mutta nyt niin kun tämän eilisen päivän aikana oikeastaan niin kun tuli se ensimmäinen tilanne, että nyt ne kassat rupeaa olemaan tyhjiä ja nyt ei ole enää mitään keinoja oikein, että mihin päin mennään. Ja tämä on se haaste, mikä nyt tulee seuraavaksi. No entäpä Eeva? No mulla on ollut ehkä 3 tyyppisiä asiakkaita. Eli on semmoisia asiakkaita ollut yhteydessä, joilla on selkeästi semmoinen niin kuin sokkivaihe ja lamaannus ja sellaiset käytännön asiat, niin kuin mitä lähteä tekemään, niin nekin tuntuu olevan ihan hukassa. Ja se on kyllä erittäin ymmärrettävää tässä tilanteessa. Niin heidän kanssaan on sitten yritetty miettiä, että no mitä tässä nyt voisi olla tekemässä. Ja yritetty löytää semmoista selkeää linjaa, että miten tästä lähtisi nyt toimimaan. Sitten on niitä yrittäjiä, jotka ovat selkeästi niin kuin toimivat toimimalla, eli käytännössä sellaista toimintaa ja ennakointia. Heidän kanssaan ollaan sitten muun muassa mietitty aika paljon sitä, että okei, YT-menettelyn mukaisesti voitaisiin nyt lähteä saman tien liikenteeseen nimenomaan ennakoiden, koska näkyvissä on näiden toimenpiteiden vuoksi sitä, että asiakkaita ei ole tullut eikä välttämättä nyt tulekaan tosiaan jatkossa, niin miten sitten työntekijöitä voidaan lomauttaa. Toki siinä keskustelussa ollaan onneksi myös niin kuin saatu hyviä keskusteluja useiden työnantajien kanssa siitä, että he haluaa nimenomaan myös yrittää sitouttaa niitä työntekijöitä niin pitkään kuin mahdollista, vaikka joutuvatkin tässä vaikeassa tilanteessa lomauttamaan. Ja sitten on tullut tosi monta yhteydenottoa nimenomaan noilta Ossinkin mainitsemilta pieniltä toiminimiyrittäjiltä, joilla on kiinteitä kuluja esimerkiksi vuokrasta tosi paljon, ostoja, ja käytännössä sieltä kassasta on jo rahat loppunut. Ja heidän kanssaan sitten ollaan kaikki kuumeisesti odotetaan sitä yrittäjän toimeentuloon liittyviä ratkaisuja, joita ei ole vielä tullut. Samoin kuin nyt sitten on käytännössä odotetaan joitain muita toimia tuolta hallituksen suunnalta, että saataisiin tavallaan tähän niin kuin, kassaan liittyviin asioihin niin kuin ratkaisuja. Niin tällaisilta yrittäjiltä on tullut sitten useampiakin yhteydenottoja. Hei. No Eeva, jos jatkat sieltä sitten saman tien siitä, että miten oletat, että tilanne tässä lähiviikkoina kehittyy? No todella vaikea sanoa ja täytyy sanoa, että itsekin kun nyt yrittää koko ajan pysytellä tämän tiedon perässä, lukee noita uutisia ja toisaalta tekee saman tien mieli laittaa uutiset kiinni, koska jotenkin tuntuu, että se tuntuu niin kaoottiselta tämä kaikki, mitä on ja kun ei tietoa ole. Että valitettavasti mä en uskalla sanoa, että mitä tuleman pitää. En tiedä. No Ossi, uskallatko sinä ennustaa, mitä tässä lähiviikkoina tapahtuu? No ehkä se on kaikkien niin kuin hyvä ymmärtää, että me ei olla vielä pahinta nähty. Että tämä tilanne menee vielä huonommaksi tästä. Ja tavallaan niin kuin sen takia vielä korostan sitä sellaista niin kuin ennakkoon valmistautumista, että jos ei sitä ole nyt vielä tehnyt, niin nyt se on niin kuin syytä aloittaa. Mutta se ei taas toisaalta niin kuin saisi lamaannuttaa, niin kuin Eeva tuossa sanoi, että pakko on niin kuin miettiä niitä keinoja, millä päästään eteenpäin. Ne on haasteellisia, mutta pakollisia. Ja toivon, että nämä hyvät toimet nyt, mitä on tehty tähän liikkumisen rajoittamiseen. Ja jaha, nyt Ossi vähän katosi. Normaali elämä alkaa. Joo, okei. No mitäs Tapio, miten sinä näet nämä lähiviikot?
No, ei muuta kuin mä oon maltillisesti eteenpäin ja tässä alkaa olla tuota, niin yksityiset kuluttajat kuin yrittäjätkin tavallaan samassa veneessä, että käyttöpääoma alkaa loppua, koska lomautuksia tulee tulojen pienentymisiä. Siitä huolimatta toivoisin, että tuota, kuluttajat yrittäisivät mahdollisuuksien mukaan käyttää paikallisia ja varsinkin pienten yrittäjien palveluita. Siinä mielessä, kun vielä pääsee käyttämään niitä aterioiden ja muiden osalta. Että tämä on se probleema, rahathan ei kerry minnekään, kun ei kuluteta, vaan kun raha ei kierrä. Se on tässä niin kuin tällaisessa markkinataloudessa se probleema. Raha ei kierrä. Sama raha riittää useammalle, kun se kiertää. Nyt kun raha ei kierrä, se loppuu vähän niin kuin kaikilta yhtä aikaa. Ja siksi pitäisi pikkasen saada sitä kiertoa liikkeelle. Tuo oli hyvä vinkki. Käydään lyhyesti vielä kierros lopuksi, että onko elämää koronan ulkopuolella? Eli oletteko tehneet tällä viikolla jotain niin sanottuja normaaleja töitä? Ja niin, sori, Tapio voisi aloittaa sieltä ja mennään sitten vaikka Ossiin ja sitten Eeva. Selvä, kiitoksia. No minä olen kyllä ollut todella tiiviisti täällä kotona, että en ole kun viikko sitten käynyt viimeksi kerran kaupassa ja en ole juuri nokkaani yrittänyt tai näyttänyt. Nyt semmoinen on sanottava, että tiistaina yritin näyttää kyllä. Kaveri pyysi padelia pelaamaan ja tuota, lupasinkin siihen neljänneksi henkilöksi sitten ja kotona ilmoitin, että on lähdössä, niin siitä seurauksena saikin 5 minuutin päästä soittaa kaverille, että en mä olekaan tulossa pelaamaan padelia, että tuota, ei tullut lisenssejä siihen. Anteeksi, kun keskeytän, onko työtehtäviä ollut muita kuin tähän koronaan? On. Ihan normaaleja sijoittumiskäyntejä, eli Seinäjön kaupungin liiketoimista puhutaan muiden kaupunkien yrityksille. Sen lisäksi on ihan normaalia niin kuin eteenpäin menoa ihan tulevaisuuteen katsomista. Muun muassa Yangzhou kaupunkiin Kiinaan pääsee seinäjokelaisia yrityksiä 5-7 kappaletta elokuussa, jotka on kiinnostuneita lähtemään sinne. Yangzhou kaupunki maksaa lennot ja majoituksen siellä. Ja minä kerään tällä hetkellä yhteydenottoja Seinäjön yrittäjiltä, jotka olisivat kiinnostuneet käymään tutustumassa Yangzhou kaupunkiin, Shanghain lähellä oleva kaupunki. Entäs Ossi? Joo, työn puolesta on tehty myös normaaleja juttuja, että on paljon sparraillut nyt näitä yrityksiä, jotka miettii sitä kasvua ja laajentumista muualle päin. Ja se on oikeastaan ihan kivaa työtä tällä hetkellä. Mutta sitten myös omalla puolella niin on tässä hyvä puoli ollut, että itse on aika paljon käynyt sitten ulkona kävelyllä ja muuta, että tota, mieli on kirkastunut kaikesta huolimatta, mutta tota, niin, kyllä tämä niinku vähän erikoista on, että kyllä tämä aika lailla kotipiiri tutuksi tulee. Ja Eeva vielä. Joo, mähän siis päätyökseni teen nimenomaan alkavien tai toimintansa aloittaneiden yritysten sparrausta, ja sitä on toki saanut tehdä tälläkin viikolla, eli on tullut muutamia uusia asiakkaitakin tälle viikolle, joiden liikeideaa on sitten kehitetty. Et kyllä tämän kriisin yli puhelimen neuvonnan lisäksi tosiaan teen ihan normaaliakin asiakastyötä. Ja sitten tuosta omasta henkilökohtaisesta elämästä ajattelin kertoa sen verran, että se, minkä nyt tässä työmatka-ajassa tänne kotiin ajallisesti saa, niin on ajatellut, että käytän sen koko tämän etätyöaikani, mitä täällä kotona teen, niin tunnin verran joka päivä on pakko mennä lenkille. Niin mun pitää mennä pienostaan uudet lenkkarit, koska nyt on pohjat kohta puhki noista edellisistä. Hyvältä kuulostaa sekin, Eeva. Tiedoksi muille, että Eeva ajelee Jalasjärveltä. Tänne se ei ole normaalisti töihin. Kiitoksia teille näistä vastauksista ja tsemppiä sinne kotioloihin tähän hommaan, joka jatkuu. Ja kaikille niille, jotka katsoitte, niin muistakaa, että se puhelinnumero, johon voitte soittaa, on 020-124-4000. Ja se web-saitti, me laitetaan linkiksi tähän, sitten tähän postaukseen. Ja varmaan nämä lähetykset jatkuu. Katsotaan sitten, millä konsteilla voimme haastatella myös yrittäjiä, jotka tämän kaiken kokevat itse konkreettisesti. Mutta pysytään kuulolla kaikki ja pysytään järjissämme, se ehkä olennaisinta. Kiitoksia.